No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä pistän teille tän Q&A-videon. Tää Q&A-video on taas niinku viimeisenä päivänä kuussa, et se on loistavaa, että mä oon niin hyvä näitä juttuja. Mut joo, elikkä mä valitsin tässä niinku pari kysymystä, mitä te ootte pistänyt ja vastaan niihin ja niin, Q&A-videot on tämmönen kysymys ja vastaus, ei tässä mitään se kummallisempaa. Ja voitte pistää vaikka tän videon kommentteihin sitten lisää kysymyksiä ja sit mä varmaan pistän ensi kuussakin jonkun videon, missä sitten voitte pistää kysymyksiä siihenkin videoon sitten ensi kuukauden Q&A:ihin. Okei, joo, mutta eiköhän mä aloiteta nyt tuolla ekalla kysymyksellä. Okei, tää eka kysymys tulee semmoiselta kuin X-Master Fiend, ja se kirjoittaa tälle, että heitetäänpä tähän nyt tämmönen kysymys sinne seuraavaan Q&A:ihin. Ja se kysyy, että jos ja kun GTA 6 tulee, niin meinaatko ostaa sen ja streamaatko kautta teetkö videoita siitä? Ja silloin kun GTA 6 tulee, niin todennäköisesti jos mä silloin teen vielä niinku YouTube-videoita, mutta mä en yhtään tiedä milloin GTA 6 tulee, koska nyt syksyllä tulee toi Rockstarin tekemä peli, eli jos tiedän, niin Rockstar tekee GTA-pelejä, mutta ne tekee myös muitakin pelejä, eli syksyllä tulee tää Red Dead Redemption 2, en oo varma, että hankinko sitä, se vaikuttaa mielenkiintoiselta, mutta en oo varma. Että niin, mutta sitten mä en yhtään tiedä, että kauan niillä mennä, kun kaikki aina spekuloivat, että se tulee tänä vuonna. Mä en itse luota yhtään niihin, että milloin se tulee, koska vaikka Rockstar julkistaisi, että ne tekee sen vaikka 2019, niin oletetusti voi niin veikata, että sit saattaa mennä vuosi tai kaksi eteenpäin. Eli mä veikkaan, että mä oon parikymppinen silloin, kun GTA 6 tulee. Että mä varmaan kyllä sitten jos mä teen videota silloin, niin mä varmaan striimaan ja teen videota siitä, mutta siinä menee kyllä jonkun aikaa, että GTA 6 tulee, koska musta tuntuu, että sen tekemisessä menee aika kauan, vaikka on varmaan tehnyt sitä peliä jo ehkä vuosia nyt, mutta siinä menee kyllä vielä jonkun aikaa, että GTA 6 tulee. Okei, seuraavan kysymyksen pisti Joonix123 ja se kysyy, että minkä pelin haluaisit, jota sulle ei oo? Ja tällä hetkellä varmaan mitä pelejä mitä mä haluaisin, mitä mulla ei oo, niin ei nyt hirveästi tuu mieleen, että mitä semmosia mitä pakko olla, mutta semmosia pelejä mitä olisi ihan kiva varmaan hankkii olis. No Crew 2 nyt tulee, nyt se ei vielä tullu, mutta se olisi varmaan ihan jees. Ja sitten en mä tiedä, onko mitään muita pelejä. Crew 2 vaikuttaa ihan kivalta ja sitten Black Ops 4 varmaan se seuraava peli, mikä se on semmonen must have juttu, koska mä tykkään kaikista Black Ops peleistä. Niin se on varmaan se seuraava peli, minkä mä haluan, mutta mitä tällä hetkellä pelejä, mitä on ulkona, niin ei ole varmaan mitään semmosia pelejä, mitä mä haluaisin. Että varmaan niinku Black Ops 4 on varmaan se, mitä mä haluaisin ehkä eniten tällä hetkellä, että pitää venää sit siihen syyskuuhun. Että sitten kun se peli tulee ulos, niin siitä kyllä tulee videoita ja striimejä. Että kertokaa myös kommenteissa, että ketkä teistä tykkää niinku Black Ops-sarjasta ja hankitteko tekin sen Black Ops 4, sen itse ainakin hankin, niin ootan kyllä innolla, että pääsee pelaamaan sitä. Okei, seuraavan kysymyksen pistää Kajula XB ja se kysyy, että millä kuvaat, ja ennen kuin me mennään tuohon kysymykseen, niin toi nimi on kyllä aika loistava, että onko se niinku ihan sekaisin niinku kirjaimia kirjoitettu ja sitten on tullut toi, vai onko se niinku keksinyt oikeasti, että mä haluan tämmöisen nimen. En mä tiedä, jos sä nyt katsot tätä videoa, niin selitäpä kommenteissa. Ja eli millä mä kuvaan, niin mä kuvaan nyt nämä kaikki mun videot, mitä nyt tässäkin näkyy, niin mä kuvaan mun kaikki videot niinku nää niinku gameplayt ja nää, niin mä kuvaan PlayStation 4 omalla kuvaussysteemillä. Eli jos te tiedä, jos teillä on PlayStation 4, niin jos te näpäytätte kaksi kertaa sitä share-nappia, mikä teidän ohjaimessa on, niin sitten siellä vasempaan yläkulmaan pitäisi olla semmonen merkki sinne, että semmonen punainen niinku piste ja vähän tälleen kaikkea, niin siihen pitäisi olla semmonen merkki, että sitten kun te painatte sitä share-nappia, niin se alkaa kuvaamaan, ja mä kuvaan sillä. Mikä on ihan kivaa tälleen, että tää PlayStation Pro kuvaa nyt 1080p. videoita ja tälleen, mutta tää on ihan kiva, mutta sitten tällä ei voi kuvaa niinku tiettyjä juttuja, että voi olla niitä estettyjä kohtauksia ja sitten joskus tää kuvaaminen voi kuusta ja sitten saattaa pätkästä tää pari sekuntia jostain jutusta, en tiedä, ilman mitään syytä, niin tää on ihan hyvä tää kuvaussysteemi, mutta mä oon niinku varmaan hankin jossain vaiheessa ton niinku Elgaton, eli capture cardin, että voi kuvaa niinku koko niinku pleikan näyttö ilman mitään esteitä, niin sitten jossain vaiheessa, niin hankin sen sitten. Mutta nyt tällä hetkellä kuvaan tällä Pleikan omalla kuvaussysteemillä. Okei, seuraavan kysymyksen kysyy Hippo2.3. Niin, ja se kysyy, että milloin aloitit Fortnite ja mikä on sun lempiskini ja lempipaikka Fortniteessa? Ja milloin mä aloitin Fortnite, mä en oo ihan varma. Tää ensimmäinen striimi, mitä mä löydän mun Fortnite niin striimeistä, on 8.10. 2017. Et on sitä aika kauan, että mä niin aloitin pelaamaan. Että mä voin pistää linkkiä sen mun Fortnite-streamin, niin se oli niinku season, siinä mun mielestä ei ollut seasoneita silloin vielä Fortniteissa, ja se peli oli niinku tosi erilainen mitä nyt, niin voitte käydä tsekkaa minkälainen Fortnite oli niinku viime vuonna joku lokakuussa, että
sitä sen verran aikaa, että mä en yhtään muista juttua tätä kertomalla silloin Fortniteista ja sitten meni pelaamaan sitä, ja sitten mä aloitin pelailemaan sitä. Niin 20 on milloin mä löysin streamet, milloin mä pelailin, mutta jotain siihen aikoihin, että niinku viime syksynä olisiko niinku about. Ja sitten mikä mun lempiskini on tää skini, mikä tässä nyt näkyy, eli tää dinosauruskini, mä vaan tykkään tästä. Ja lempipaikka, minne mä tykkään ländää, on varmaan Pleasant Park. Ennen kuin toi Dusty Devote tuli, niin oli myös ne tehtaat, mitkä oli siellä se Dusty ja Salty ja Retailin lähelle, niin ne tehtaat oli hyvät, mutta nytten ne kun katos, niin Pleasant on yksi semmonen paikka, minne mä aina tykkään ländää, että se on yksi semmonen kiva paikka. Okei, seuraava kysymys tulee semmoiselta kuin Kuhamuikku YT, ja se kysyy, että missä ulkomaissa oot käynyt, ja mä oon käynyt niinku Ruotsissa ja Virossa vaan, että mä en oo hirveesti käynyt missään, mutta meillä on niinku, me ehkä lähdetään jossain vaiheessa ehkä Unkari käymään, että se voisi olla semmonen ihan kiva paikka lähteä, että mä en oo käynyt paljon missään, että niin, mä oon käynyt vaan Ruotsissa ja Virossa. Okei, nyt mä alan tämän viimeisen kysymyksen parissa, ja tää viimeinen kysymys tulee semmoiselta kuin R-Hartz, ja tää nyt ei mikään kysymys, mutta se pistää vaan banaani, piste. Ja mitä mä vastaisin tähän? Mä vastaan tähän, että omena. 2.dd. Okei, joo. Mutta tää nyt on sitten tää Q&A-video on tässä. Et ei mulla mitään muuta. Tää on vaan tämmönen lyhyt semmonen video. Ja toivottavasti pidätte. Muistakaa, että tykkäsit. Kelkkaa kanavan saa tähän lisää. Muistakaa, että kysymyksiä tänne sitten kommentteihin. Ja niin. Mutta ei mulla mitään muuta. Mä oon Kossu 07. Moro. Loppuräjäys.